sen taa. Nalle sanoo tule vaan, nyt astutaan Nallelaan. Siellä satu syttyy näin, ystävät käy vierekkäin. Hyppää mukaan unien taa. Nallen iltasadut alkaa. Hyvää iltaa. Tänään kuunnellaan tarina nimeltään Nallela, ensimmäiset sulavat lumikinokset pihalla. Nalle avasi ulko-oven aivan varovasti, ettei se narisisi turhaan. Ovenraosta tuli sisään lauhkea ilma, joka tuoksui märältä puulta ja vanhalta lumelta. Kettu oli jo ehtinyt saada saappaat jalkaan, ja se seisoi kynnyksellä kuin jousi, joka on vielä kiinni, mutta vain ihan vähän. Nalle nosti katseensa räystäälle. Siellä riippui kirkas pisara. Se venyi, oheni ja päästi irti. Pisara putosi alas, osui lumipenkkaan ja katosi pieneen kuoppaan. Kuuletko tuon? Kettu kuiskasi. Nalle nyökkäsi. Pisaran ääni oli pieni, mutta se tuntui selkeältä kuin joku koputtaisi hiljaa. Nalle otti yhden askeleen ulos ja painoi tassun lumeen. Lumi ei enää narskunut samalla tavalla kuin talvella. Se oli pehmeää ja se antoi vähän periksi. Pihan reunoilla oli vielä lumikinoksia. Ne näyttivät samoilta kuin eilen, mutta eivät olleet. Niissä oli nyt pieniä harmaita kohtia ja niiden pinnalla oli suoria uria, jotka olivat syntyneet siitä, että vesi oli valunut. Yhdessä kohdassa kinoksen kylkeen oli ilmestynyt reikä, aivan kuin kinoksella olisi ollut pieni suu. Kettu kumartui lähemmäs ja puhalsi varovasti. Reiästä tuli ulos viileä henkäys. Se hengittää, kettu sanoi ja hymyili. Niin tai sitten se sulaa, Nalle vastasi. Hän sanoi sen rauhallisesti, eikä se kuulostanut surulliselta. Se kuulosti siltä, että jokin vain tapahtuu. Kettu suoristi selkänsä ja katsoi pihan toiselle puolelle. Polku, joka johti metsän reunaan, pilkotti lumen alta. Soran seassa näkyi tummia kiviä. Yksi käpy oli ilmestynyt siihen kuin unohdettu nappi. Meidän polku tulee takaisin, kettu sanoi ja lähti hipsimään kohti. Nalle seurasi. Hän käveli hitaammin, koska hän halusi nähdä, mihin tassu osuu. Paikoitellen lumi piti vielä pintansa ja tuntui kylmältä saappaan alla. Paikoitellen se oli jo vetäytynyt ja jättänyt paljaan maan. Maa oli tummaa ja kosteaa, ja siinä oli pieniä, kiiltäviä rakeita, kuin se olisi saanut uuden takin. Kun Nalle kumartui, hän huomasi sammalta. Se oli ollut koko talven siinä, mutta nyt se näkyi ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. Sammal ei ollut yhtään kiireinen, se vain oli, vihreänä ja sitkeänä. Kettu tökkäsi käpyä varpaallaan. Mitä jos tehdään kevätpolku, se ehdotti. Mikä on kevätpolku, Nalle kysyi. Sellainen, jossa on merkkejä, että tiedetään, että kevät on tullut, kettu sanoi ja pyöräytti häntää. Se kuulosti siltä, että idea oli jo valmis, vaikka sitä ei ollut vielä edes aloitettu. Nalle mietti hetken. Hän katsoi räystästä. Pisara tippui taas, tällä kertaa vähän nopeammin. Voidaan tehdä, Nalle sanoi, mutta tehdään niin, ettei mikään rikkoudu. Kettu nyökkäsi. Se nyökkäsi nopeasti, mutta nyökkäsi kuitenkin. He alkoivat etsiä pihalta asioita, jotka olivat tulleet esiin lumen alta. Kettu löysi pienen oksan, joka oli ollut kinoksen sisällä kuin salassa. Nalle löysi 2 sileää kiveä, jotka olivat kylmiä ja märkiä. He laittoivat ne polun reunaan, vähän kuin portin pylväiksi.
Silloin pihan portilta kuului nopea töminä. Jänö tuli juosten niin, että sen korvat pomppivat. Sen poskissa oli punaista kylmästä ja liikkeestä. Te olette ulkona, Jänö sanoi ja hidisti vasta aivan lähellä, ettei törmäisi. Ollaan, kettu vastasi. Me tehdään kevätpolku. Jänö vilkaisi maata ja lunta ja polkua ja taas maata. Minäkin, se sanoi heti. Se sanoi sen samalla tavalla kuin se sanoi aina, kun joku teki jotakin uutta. Nalle hymyili pienesti. Saa auttaa, hän sanoi. Mutta tassut rauhassa, tässä on märkä paikka. Jänö yritti olla rauhassa ja se onnistui melkein. Se kumartunut tarkastelemaan yhtä lumipenkkaa ja huomasi, että sen pinnalla oli ohut, kirkas jääkerros. Katsokaa, Jänö kuiskasi ja nyt sekin kuiskasi, vaikka se ei yleensä kuiskannut. Tässä on ikkuna. Kinoksen päällä jää kiilsi kuin lasi. Sen alla näkyi pieniä ilmakuplia ja yksi tummempi piste, ehkä lehti. Kettu taputti tassujaan yhteen, mutta ei kovaa. Ikkuna kevääseen, se sanoi. Nalle huomasi, että Jänön katse oli pysähtynyt. Se ei juossut mihinkään. Se vain katseli. Räystäältä tippui taas pisara, sitten toinen. Pisaroiden väli oli pienentynyt, mutta jokainen ääni oli yhtä pieni. Kuunnellaan hetki, Nalle sanoi. He jäivät seisomaan pihan keskelle. Seisominen tuntui erilaiselta kuin talvella. Talvella kaikki oli ollut tasainen ja kirkas, ja ääni oli kulkenut pitkälle. Nyt lumi oli pehmeämpää ja maa oli märkä, ja äänet tuntuivat läheisemmiltä. Pisaroiden lisäksi kuului pienen puron tapaista lorinaa, vaikka pihalla ei ollut puroa. Se tuli siitä, että vesi etsi omaa reittiään kinoksen sisällä. Pitkän lumikinoksen reunassa oli kohta, jossa lumi oli painunut sisäänpäin. Kettu meni siihen ja kurkisti varovasti. Kinoksen sisällä oli matala käytävä. Sen katto oli pyöreä ja sileä. Se näytti siltä, kuin joku olisi kaivanut lumeen pienen tunnelin. Katsokaa salakäytävä, kettu sanoi. Se voi olla vain sulamisreuna, Nalle huomautti, mutta hänkin kurkisti. Hän näki, että tunnelin pohjalla oli ohut vesinauha, joka kiilsi. Jänö oli jo valmiina ryömimään sisään, mutta Nalle nosti tassun. Se ei ollut käsky, se oli muistutus. Ei mennä tuonne, Nalle sanoi. Se on kinoksen sisällä, se muuttuu koko ajan. Jänö pysähtyi, sen korvat tipahtivat vähän. Se näytti siltä, että se olisi halunnut väittää vastaan, mutta se muisti märän paikan ja sen, että Nalle oli sanonut tassut rauhassa. Mutta se on hieno, Jänö sanoi. On, Nalle vastasi. Sitä voi katsoa tästä. Kettu kääntyi ja mietti. Sen silmät seurasivat vesinauhaa. Sitten se napsautti sormiaan, eikä sekään tehnyt siitä kovaa ääntä. Tehdään pisarakuuntelija, kettu sanoi. Mikä se on, Jänö kysyi. Kettu katsahti ympärilleen ja huomasi pienen ämpärin, joka oli jäänyt kuistin viereen. Siinä oli talvella ollut hiekkaa, nyt se oli tyhjä. Ämpäri, kettu sanoi, ja sitten jotain, mihin pisara osuu. Nalle haki keittiöstä pienen metallikulhon. Nalle äiti oli keittiössä ja laittoi teevettä lämpenemään. Hän kääntyi, kun Nalle tuli sisään, ja hänen katseensa oli rauhallinen, niin kuin se aina oli. Ulkoilma tuli mukana, Nalle äiti sanoi hymyillen, kun märkä tuoksu hiipi eteiseen. Me tehdään pisarakuuntelija, Nalle selitti.
Hän nosti kulhoa varovasti, ettei se kolisisi. Nalle äiti nyökkäsi. Kuulostaa siltä, että te kuuntelette kevättä, hän sanoi. Ottakaa myös pyyhe, jos tassut kastuu, se tuntuu ikävältä. Nalle otti pyyhkeen kainaloon. Hän piti siitä, että pyyhe oli pehmeä ja tuttu. Se oli kuin pieni turva, vaikka sitä ei tarvinnut vielä. Takaisin pihalla he laittoivat ämpärin räystään alle siihen kohtaan, jossa pisarat tippuivat. Nalle asetti metallikulhon ämpärin sisään. Kettu toi pienen kiven, jotta kulho ei liukuisi. Jänö toi 3 käpyä, vaikka kukaan ei ollut pyytänyt. Se laittoi ne viereen kuin vartijoiksi. Sitten he astuivat taaksepäin ja kuuntelivat. Pisara osui kulhoon ja teki kirkkaan ping-äänen. Se ei ollut kova, mutta se oli selkeä. Se tuntui siltä, kuin joku olisi piirtänyt äänen ilmaan ja se olisi jäänyt hetkeksi näkyviin. Jänö hymyili niin, että sen posket nousivat. Se on kuin pieni kello, se sanoi. Kyllä, Nalle sanoi. Hän huomasi, että hänen hartiansa olivat rennot. Hän ei ollut edes huomannut, että hän oli pitänyt niitä vähän jännityksessä kuin talvi olisi vielä pitänyt. Kettu istui kyykkyyn ja katsoi kulhoa. Pisara tuli taas. Välillä se tuli nopeasti, välillä se viipyi. Se oli kuin leikki, jossa kukaan ei tiedä, milloin seuraava vuoro tulee. Sitten kettu osoitti pihan nurkkaa. Siellä lumipenkka oli pienentynyt niin paljon, että sen alta oli paljastunut pieni pyöreä kohta maata. Maassa oli vanha jalanjälki, joka oli jäätynyt talvella kovaksi. Nyt se alkoi pehmetä ja se näytti siltä, että se haluaisi tasoittua. Näetkö, kettu sanoi Nallelle, se katoaa. Nalle katsoi jalanjälkeä pitkään. Hän muisti, miten se oli syntynyt. Se oli ollut se päivä, kun he olivat kantaneet lisää puita sisään, ja Nalle oli astunut siihen kohtaan, kun hän oli kääntänyt kelkkaa. Jalanjälki oli ollut merkki siitä päivästä. Ja nyt se oli lähdössä. Nalle hengitti sisään. Ilma oli kostea. Se tuntui erilaiselta kuin pakkasilma. Kaikki merkit ei pysy, Nalle sanoi hiljaa. Jänö vilkaisi Nallea. Mutta sitten ei tiedä, se sanoi. Sen äänessä oli pieni huoli, ei suuri, vain pieni. Nalle mietti, miten sen sanoisi niin, että se olisi helppo kuulla. Uusia merkkejä tulee, Nalle sanoi. Ja osa on sellaisia, joita voi kuulla. Kettu nyökkäsi heti, niin kuin tuo, se sanoi ja osoitti kulhoa. Pisara osui taas ja ääni täytti hetken. Sitten tapahtui se, mitä keväällä aina tapahtuu, mutta silti se yllättää. Kinoksen reuna, se jossa oli salakäytävä, valahti vähän. Se ei romahtanut, se vain väsähti. Tunnelin katto painui ja vesinauha levisi leveämmäksi. Kettu vetäytyi askelen taakse. Se muuttaa muotoa, kettu sanoi. Nalle katsoi sitä rauhallisesti. Hän tunsi pienen nipistyksen vatsassa, sellaisen, joka tulee, kun jokin tuttu näyttää erilaiselta. Sitten nipistys hellitti, kun hän huomasi, että mikään ei ollut mennyt rikki. Se vain oli toisenlainen. Jänö näytti siltä, että se olisi halunnut ottaa kinoksen reunasta kiinni ja nostaa sen takaisin, mutta se tiesi, ettei sitä voi. Voiko sen tehdä takaisin, Jänö kysyi. Nalle pudisti päätään hitaasti. Ei samalla tavalla, hän sanoi, mutta voidaan tehdä uusi asia sen tilalle. Kettu vilkuili jo ympärilleen ja löysi pienen tasaisen laudanpätkän, joka oli ollut lumen alla. Se oli varmaan jäänyt kesällä pihan reunaan. Nyt se oli märkä, mutta ehjä. Tehdään tähän pieni silta,
Kettu ehdotti ja näytti kohtaa, jossa vesi valui kinoksen reunasta pihan puolelle. Vesi ei ollut syvä, se oli enemmän kuin kiiltävä viiva. Nalle kokeili varpaallaan. Vesi oli kylmää, mutta se ei säikäyttänyt. Se tuntui vain kylmältä. He asettivat laudan viivan yli. Jänö piti sitä paikallaan molemmilla tassuilla, vaikka se olisi mieluummin hypännyt ympäriinsä. Nalle laittoi laudan alle 2 kiveä, jotta se ei painuisi. Kettu nosti kävyt ja laittoi ne sillan päihin kuin portin pylväät, mutta pienemmät. Kun silta oli valmis, se ei ollut iso. Se oli juuri sopiva yhdelle saappaalle kerrallaan. Kettu astui ensimmäisenä. Se teki sen varovasti ja se katsoi Nallea aivan kuin kysyen, huomasiko Nalle sen. Nalle huomasi. Hän nyökkäsi. Sitten Nalle astui. Lautaa pitkin kulkeminen tuntui hauskalta, mutta myös rauhoittavalta. Se oli pieni reitti pienen veden yli. Se teki pihasta hetkeksi kuin oman kartan, jossa oli silta, merkki ja ääni. Jänö tuli viimeisenä. Se käveli sillan yli hitaasti ja sen korvat olivat hiljaa. Kun se pääsi toiselle puolelle, se hymyili, mutta ei juossut heti pois. Se jäi siihen, kuin se olisi halunnut muistaa hetken. Pihalla oli nyt monta pientä merkkiä. Polun reunassa oli kivet, porttina. Sammal näkyi yhdessä kohdassa, käpy vartioi siltaa, ja räystäältä tippuva pisara teki ääntä metallikulhossa. Sitten Nalle huomasi jotakin muuta. Kuistin portaiden vieressä oli kohta, jossa lumi oli sulanut kokonaan. Siinä oli pieni, ruskea lehti, joka oli ollut koko talven piilossa. Lehti oli märkä ja litteä. Se ei näyttänyt kauniilta samalla tavalla kuin syksyllä, kun se putosi puusta. Mutta siinä oli toisenlainen kauneus. Se oli selvinnyt. Nalle kumartui ja kosketti lehteä varovasti. Se tarttui vähän sormeen, koska se oli märkä. Katsokaa, Nalle sanoi. Kettu ja Jänö tulivat lähemmäs. He katsoivat lehteä, kuin se olisi ollut pieni viesti. Se on vanha, Jänö sanoi. Niin, Nalle vastasi, ja silti se on tässä. Kettu katsoi pihan reunoja. Lumi vetäytyi koko ajan vähän, vaikka sitä ei nähnyt liikkeenä. Se oli kuin joku, joka pakkaa hiljaa tavaroitaan ja jättää tilaa. Kettu huokaisi. Se ei ollut iso huokaus. Se oli sellainen, joka tulee, kun tekee mieli pitää kiinni jostakin, mutta samalla tietää, että ei tarvitse. Minä pidin siitä, kun kinokset oli korkeita, Kettu sanoi. Se sanoi sen rehellisesti. Nalle nyökkäsi. Niin minäkin, hän sanoi. Ja nyt pidän tästä, kun näkee sammalen. Jänö vilkaisi siltaa ja käpyjä. Ja minä pidän siitä, kun voi tehdä uuden jutun, se sanoi. He jäivät vielä hetkeksi pihalle. He kuuntelivat pisaroita ja katsoivat, miten valo oli erilainen. Aurinko ei ollut enää terävä ja valkoinen. Se oli pehmeämpi ja se teki varjoista lyhyempiä. Sitten Nalle-äidin ääni kuului ovelta. Tuleeko teille lämmin mehu? Hän kysyi. Joo, Kettu vastasi. Se vastasi nopeasti, mutta äänessä oli nyt rauhaa. Nalle nosti pyyhkeen, jonka hän oli tuonut. Hän pyyhkäisi Jänön saappaan reunaa, koska siinä oli vettä. Jänö antoi sen tapahtua, vaikka se yleensä säntäsi pois. Sisällä keittiössä oli lämpö, pöydällä oli kuppeja ja ikkunasta näkyi pihan lumikinokset, jotka olivat vielä siinä, mutta eivät enää niin vahvoja. Nalle-äiti kaatoi mehua ja laittoi siihen tilkan lämmintä vettä. Se höyrysi vähän. He istuivat pöydän ääressä. Kettu nojasi kyynärpäähänsä ja katseli ikkunaa. Jänö pyöritteli käpyä sormissaan, yhtä niistä vartioista, jonka se oli tuonut.
Nalle joi hitaasti. Hän ajatteli jalanjälkeä, joka katoaisi. Hän ajatteli myös pisaran ääntä, joka tulee uudestaan ja uudestaan, vaikka mikään ei pysy samalla tavalla. Kun mehu oli juotu, Nalle saattoi Jänön portille. Jänö lähti kotia kohti polkua pitkin, ja polku oli nyt näkyvämpi kuin äsken. Se vilkutti, ja sen vilkutus oli lyhyempi kuin yleensä. Se oli kuin se olisi säästänyt energiaa huomiseen. Kettu jäi kuistille ja venytteli. Huomenna me voidaan kuunnella uudestaan, se sanoi. Voidaan, Nalle vastasi. Illalla Nalle sytytti yövalon omaan huoneeseensa. Valo ei ollut kirkas. Se oli juuri sellainen, että nurkat pysyivät ystävällisinä. Kettu istui sängyn reunalla ja oikoi sukkiaan. Sen häntä teki pienen kaaren lattiaan ja takaisin aivan hitaasti. Nalle veti peiton ylös niin, että se tuntui olkapäillä. Peitto oli tuttu ja lämmin. Se oli eri tunne kuin märkä ilma ulkona, mutta ne sopivat samaan päivään. Kettu kuiskasi, mitä jos pisara tippuu koko yön? Nalle kuunteli hetken. Talon sisällä oli hiljaista. Sitten jostain kauempaa kuului vaimea, pieni koputus. Se oli niin pieni, että sen olisi voinut kuvitella, mutta se oli siellä. Se tippuu, Nalle sanoi. Kettu hymyili pimeässä, vaikka pimeää ei ollut vielä paljon. Sitten kevät ei unohda meitä, se sanoi. Nalle ei vastannut heti. Hän antoi ajatuksen asettua. Hän kuunteli vielä yhden koputuksen. Sitten hän sulki silmät. Tämä oli tarina Nallela, ensimmäiset sulavat lumikinokset pihalla. Nähdään taas huomenna. Hyvää yötä.